on teemana musiikki ja johtajuus. Johtajan yksi tärkeä työkalu on oma itse ja se, että on aito. Itsensä ei voi huijata. Jos me ei olla aitoja, me ei voida luoda mitään merkityksellistä sen yleisön kanssa yhdessä. Kuka sitoutuu sellaiseen johtajuuteen tai johtajan, joka niin kuin selvästi esittää tätä roolia. Me ei olla siinä tilanteessa läsnä, niin yleisö aina se vaistoo ja se on niin kuin bad sales. Noin 3 pilaria. Siinä on se järki, siellä on se strategia ja action plan ja siellä on ne mittaritkin myös, jotta nähdään, että mennään siihen suuntaan, että se ei ole pois. Mutta se, että siellä on ne tunteet, otetaan niin ihmiset ihmisinä ja se ei ole pois sitä etiikkaa, että tehdään niin oikeita asioita, fiksuja päätöksiä, kunnioitetaan ihmisiä, kunnioitetaan arvoja, kunnioitetaan maapalloa ja näin. Et se on niin tärkeää, että ei tule sitä niin vastakkain, vaan nämä on niin kaikki sisäisesti. Joo, mun mielestä tämä kategorisointi, että me ollaan joko tai ja asiat on toisaalta poissulkevat, niin mun mielestä se on suurimpia esteitä kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille ja johtamiselle. Me voidaan olla yhtä aikaa empaattisia ja täysin loogisia. Just. Analogia rock'n'rollissa ja bisneksessä, psykologinen turvallisuus ja semmoinen ennakkoluulottomuus ja luottamus. Isoin mahdollista organisaatiossa on niin luottamus. Kuinka moni innovaatio jää syntymättä sen takia, että puuttuu semmoinen turvallinen avoin platformi, johon voi tuoda tyhmät ideat. Ihmisille on annettu mandaatti, että vaan haisemaan. Se vapauttaa energiaa. Se ei tarvitse ruksia ruutuun, että saanko mä tehdä tämän, vaan niin kuin what the fuck tehdään. Kokevat sen merkityksen osana sitä juttua ja siitä syntyy se energia. Jos sä vedät jotain lukuja, kalvoja ja se ei niin kuin herätä yhtään mitään muuta, kun tulipahan käytetään numerot läpi, niin jengi menee ja ajattelee, että mikähän toikin tyyppi. Välittyy se niin kuin motivaatio, tarkoitus, intohimo, aito, ettei olla vaan töissä täällä. Pyrkii auttaa ihmisiä, että se työ olisi merkityksellistä. Nyt tämä just kyseistä henkilöä. Siitä tulee se drive, päästään semmoiseen flow-tilaan. Tekemisen fiilis muuttuu positiivisesti, se on loppuun sellainen kauhean kyntäminen, vaan aletaan niin surffaa aallolla. Pitää olla särmän näköinen, pitää olla sen näköinen, että homma on hallinnassa. Ja tämä on dilemma siinä mielessä, että just vaikka kasvuyhtiöissä niin koko ajan kaikki on rikki, rahat on loppu, tuote ei toimi, organisaatio rakoilee, asiakkaat valittaa, mutta sun pitää toimarina olla kuitenkin niin cheerleadaamassa, että no just ollaan nyt breikkaamassa, kaikki on hienosti, vaikka sä oot ihan niin henkisenä riekaleina ja oikeasti aika burnoutissa. Ja sitten tavallaan niin alikorostunut kuitenkin sit se niin aitous ja rehellisyys. Ihanasti ilmastu asia, tämä avoin mieli ja sydän. Avoin erilaisille ajatuksille, erilaisille ihmisille, tuli ne mistä taustasta tahansa. Saa sen jengin kasaan siihen, jolla on niitä erilaisia näkökulmia ja saa siitä johtajana niin jotain uutta. Se on niin tosi arvokasta. Tunnet itsesi, että sä pystyt antaa sitä tilaa. Sun ei tarvitse niin todistaa itseästä. Silloin se pystyy olemaan sydän ja mieli. Se on niin todella suuri voimavara. Ja vaan niin pystyttää rummut keikalle ja muuten, niin hän on yhtä tärkeä kuin se, joka miksaa soundia sieltä. Oikeastaan yhtä tärkeä periaatteessa kuin minä siellä lavalla. Ytimessä on se avoin sydän, että ne ei ole tuomitsevia. Ketterät startupit, niin kuin bändikin, niin mä olen niin ehdottomasti sitä mieltä, että tuollainen bändien tapa organisoitua on moderni hyvä johtamista. Kun ne ei synny komiteatyöskentelyllä jonkun 5-vuotis suunnitelmatalouden roadmapin kautta. Tuommoinen bändi on aika haastava yhtälö. Se on vähän niin kuin tuommoinen itä-saksalainen demokratia. Meidän oli pakko perustaa oma festivaali, päästiin itse soittamaan. Eli me voidaan elää semmoista luukutuskeskeistä arkea, missä me vaan niin back to backina istutaan kokouksissa ja pyöritään bisnestä, että ihminen tarvitsee vaihtelua ja varianssia. Joutuu pitää huolta siitä henkilöstön hyvinvoinnista ja henkilöstön hyvinvoinnista, niin kuten myös itsensä hyvinvoinnista. Me toimitaan paremmin, me pystytään toimimaan eettisesti, arvojen mukaisesti. Sitä paremmin, mitä paremmin ollaan yhteydessä itsemme kokonaisuutena. Henkilötyöyhteisössä saavat olla sellaisia kuin he ovat kokonaisina ihmisinä. Mutta ennen kaikkea siis elämä on mielekkäämpää. Siis ihan joka päivä. Vituttaa vähemmän. Mun mielestä se on arvo sinällään. Minusta aika hyvä. Siinä oli se yhteys.